Aikoinaan hampaanpoisto lienee ollut kova juttu ihmisten elämässä. Niinpä minulle pätkähti päähän, jos minä vaikka tekisin kauhean karheeta juttua tapahtumasta. On taas kulunut vuosi etten ole piirtänyt, elikkä maalannut mitään. Niinpä tein siitä huomasin, että pitäisi olla malli, että henkilöiden asennot tulisivat oikein. Koska ei ole käytettävissä sopivia henkilöitä, pitää sekin tehdä itse. Laitoin kameran kuvaamaan videota. Ensin hammaslääkäri, sitten potilas ja viimeksi lääkärin avustaja, joka pitää potilasta kiinni, ettei potilas lähde liikkumaan hampaan mukana, kun lääkäri sen ottaa. Sitten pitää videosta erotella henkilöt ja yhdistää ne samaan kuvaan. Ensimmäinen tapaaminen hammaslääkärin kanssa tapahtui lapsuudessani, kun etuhampaat ei irronneet, vaan kasvoivat torikkaaksi. Käytiin isän kanssa Joensuussa hammaslääkärissä. Isä kävi ensin kysymässä, ottaako lekuri väkisin, kun minä en ollut suosiollinen toimenpiteeseen. Ensimmäinen naislääkäri ei suostunut, mutta seuraava mieslääkäri suostui. Kun minä istuin tuoliin ja lääkäri kumartui katsomaan minun suuhuni, minä potkaisin huopatossulla sitä otsaan. Lääkäri muuttui mustanpuhuvaksi ja hyökkäsi yllättäen takapäin. Otti pääni vasempaan kainaloonsa ja kädellään leuasta pitäen tempasi hampaan niin nopeasti, etten ehtinyt tehdä mitään. No se oli oikeastaan hyvä, kun potkasin, sillä se ei ehtinyt koskea ollenkaan. Nyt ei enää jalka nousisi niin ylös, että otsaan sattuisi, vaan osoite pitäisi valita jonnekin alemmaksi. Perimätiedon mukaan Polvijärvellä on ollut Seppä Väyrynen, joka on Kylylahdessa poistanut hampaita. Sinne äitiniisa on aikoinaan 1900-luvun alkupuolella vienyt morsamensa hoitoon. Seppä oli kuumentanut ahjossa sitä varten tehdyn puikkarin. Laittanut potilaan nurmikolle selälleen, pistänyt puukapulan suuhun ja istunut kahareisin päälle ja irroittanut puikkarilla hampaan. Silloin ukkini oli tehnyt ritolat, eli juossut kauemmeksi, kun ei ollut hirvinnyt katsoa toimitusta. Toimitushan ollut ihan nykyaikainen, eikös ne nykyisinkin hoida potilaita makuuasennossa. Sitä paitsi jos ikenet on tulehtunut, ei puudutusaineetkaan poista tuskaa. Arvattavasti silloin ei menty hammaslääkäriin ennen kuin oli pakko. Edesmennyt sukupolvi muistanevat yleislääkärin, joka oli innostunut hampaiden poistoon. Jos meni vastaanotolle vaikkapa peräpukamien takia, ensin hän katsoi suuhun. Ei siksi, että olisi hoitanut peräpukamia suun kautta, vaan jos sillä olisi sittenkin ollut vikanainen hammas. Sota-aikana sotilaat oli tulleet noituen vastaanotolta, kun lääkäri oli ensimmäiseksi ottanut pois huonot hampaat. No, eipä hän silloin ole menty tyhjän takia lääkäriin, vaan vasta kun oli tarvis.